Moi, mä oon Milla. Moi, mä oon Moona. Joo, ja me nyt tehdään tämmönen meikkivideo. Mä oon lähdössä tonne Cheekin keikalle. Siis Cheek on ihan paras. Joo, ja sit mä oon laitettu tämmöset siistit vaatteet. Ihan siidet kuteet. No onhan. Ja sit mulla on ihan korkeat, mutta nyt mä en ala niitä näyttelee. Joo, okei, eli me tehdään nyt semmonen rockimeikki. Tän en mä tiedä ihan rocki, mutta semmonen siisti meikki. Okei, no. Se on nyt tässä siltä, jos sä voit. Mä otan ainakin mustaa tästä. Sitä harmaata myös. Sori. Mä oon just syönyt ja tuli vähän röyhtäs. Joo, no niin, mä otan täältä sen. No, mennään näistä välillä eri tahtiin. Joo, mä oon hitaampi. Joo, no mä aloitan eli mä otan tosta mustaa. Näytätte. Sitten mä laitan sen näin. Sitten. Siellä. Mä laitan näin. Mä en sit tiedä, oliko se hyvä, koska mulla ei oo peiliä. Eikä mä näe, niin sit mun pitää... Hei, näytä sä nyt miten sä otat niin. Anteeksi, sori. Mä käyn Tähän niin te näette mut. Joo, mä en oo siihen. Mä käyn sillä lailla. Joo, mua saatte ihan rauhassa katsella. Mitä Sit itse? sä käydä täällä laittamassa sitä meikkiä. Niin sitten kun sä tuut. Mm. No niin. Joo. No okei, eli siis mä laitan tän silmän tällain. En tiedä, onko se niin siisti. Joo, mä vähän Sitten me voitiin näyttää vähän hassulta, sit mä otin toisen silmän. Okei, joo, nyt mä lähden kohta käymään tuolla, niin nyt tää välillä, koska meillä ei ole laittu peiliä, mä en tiedä miksi mä en laittanut sitä. Mutta nyt mä en, se on ihan edes huoneessa, kun mä voin lähteä sitä hakemaan, koska mulla on video. Varmaan pääsen kohta tonne katsomaan. Eikö mullahan on tässä peili, joo mä järkevä, joo. Okei, oho, mikä näköinen mä oon. Joo, no tietenkin jos me ollaan lopussa on karsen näköisiä, niin me otetaan meikki pois. Tai ei ihan kaikkia meikkiä. Sitten me vaihdetaan ne. Tai laitetaan uusiksi. Jotenkin. Sitten mun silmät on tämmöset rock and roll. No en nyt tiedä, onko se ihan rock and roll. No niin, siis mä voin niin joo, mä oon menossa nyt Cheekille keikalle. Mä en nyt tiedä mitä mä oon. Nyt mä otan tohon. Joo, no niin pääset jos haluat. Joo, oota, mä vaan näytän äkkiä. Mä otan ton valkoista. Etpä pääsekään vielä. Okei, mä en päässytkään. Niin taipas tässä on. Sitten mä laitan vaan siihen. Mä otan tästä peiliin. Siihen vähän tämmöstä valkoista. Sitten toi semmonen siistinen. Wow. Mä näytän aika karseelta. Et näytä. Sit vaan pois. Joo, no niin nyt mä otan noissa. Pääset jos haluat. Joo, nyt mä otan. Minun. Ja mä otan varmaan tätä. Mikä kamera? Ai joo, niin onkin. Sori, mitä näistä mä laittaisin? Mikä sopisi tähän mun meikkiin? En mä tiedä. En mä tiedä. Mä otan tätä mustaan. Mä menen nyt. Et mene sitten. Jos saatte. No niin siis me ollaan menossa sinne. Se on mun ihan lemppari. Pidä väärää silmää kiinni. Ihan sama. Mitä sun lempparista on? Mun ainakin on Cheek. No on Justin Bieberkin aivan ihan. Tai no on se oikeastaan ihan. Mut Cheek on kyllä parempi. Eikö oo? Ja sun mielestä sitten ei oo. Sittenkään ollut. Mutta on se tosi hyvä. Tietty. Ainakin paitsi silloin tosi möreä ääni, mutta on se kiva käydä joku julkkiksen keikalla. Vaikka tuleehan meistäkin julkkiksi. No ei ehkä. Mutta ei meistä tuu mitään laulajia. Ei niin. Mä laitan tonne pinkkiäkin. No niin, haluatko sä tulla takas? En mä voi vielä. No niin, sit mä laitan. Joo, mä välillä ollaan toisia pitemmällä tai edessäpäin, kun välillä taas ei. Mä laitan tätä äkkiä. Vitsi kun mä oon tällainen hidas. Mä laitan tällaista puuteria tällaista. Joo, no mä oon tämmönen hauskan näköinen. Joka haiskahtaa vähän oudon. Jos mun pitää ottaa tänne Vissus sentään. Sentään. Mä sanoin. Mä laitoin väärällä päällä. Siltä tällä päällä, niin mä laitoin tolla päällä. Vau. Ämpä.
ei todellakaan mistään ihmeen syystä. Ei tule luo. Joo, mä oon tämmönen. Okei. Sitten mä laitan varmaan poskiputeria. Tässä on tämmöstä aiheuttaja, minkä takia mulla on näin viipä. Okei, mä laitan. Mä otan täältä. Sori, mä voin olla aika lähellä. Mä en halua, että mun yksityiskohdat tulee videoon. No kyllä ne tulee, mutta ei sille voi mitään. Okei, joo, nyt mä menen vähän kauemmas. Mä en halua. Nyt mä No ei, nyt vähän liian kauan. Mitä? Joo. Mä laitan, eli täällä. Mulla on tässä musta läikkä tuossa ottamassa, että älkää välillä. Anna mä laitan siihen tätä. Otsaan! Punaasta! No ei se oo niin paha. No joo, no niin, että. Otsaan punaista. Tää nauraa. Mäkin vaikka tätä laittaa sinne. Kato! No, ja sit mä otan tätä lisää. No niin, mä laitan. Missä se sinun hieno huono? Mä laitan tätä. Niepä. Mikä? Ai se Disney. Sekä. Se on kadonnut, mä en tiedä missä se on. Joo, siis me puhutaan yhdestä mun todella hyvästä. Mä vaikka se joku Disney. Mutta se on oikeesti niin hyvä, oikeesti tulee niin ihana. Melko niin tumma iho, tai sillä on saanut tummaksi, niin se on aivan vitsi. Niin! Voi hää. Anna kyllä. Oikeesti nyt mä näytän niin. Joo, nyt mä otan. Joo, sit mä otan varmaan huulipunan. Joo, älkää oikeesti jaksako sit. Onko tässä mä oon liian lähellä? Mulla saattaa tulla oikeesti tästä vähän pitkä, niin mä ei tiedä, että jaksatteko edes katsoa. Hei, mä löysin sen! Siis tää on ihan paras. Nyt lukee Disney. Joo, ja sit mä laitan tätä. Kiva. Joo, no mä en lähde tonne, Missä se punainen puuteri on? Mä laitan sen jonnekin niistä. Missä? Sitten mä laitan nää. Mä näytän ihan fliikeltä. Ei mä oikeesti. Noin. Look. Nyt mä näytän niinku ihan se saattaa niinku ihastua meihin. No ei sillä varmaan. Joo. Nyt mä oon ihan hyvän näköinen. Oot mä ihan hyvän näköinen? Joo. Onks mä? Mä oot. Mulla on aivan meikkiä vaan. Mulla on räväkämmät meikit. Joo, no me ei ole tästä kinasteleen, kun mulla on räväkämmät meikit. Siis meilläkin on parhaat kinastelun aiheet. Niin. Joo, no tässä se taitaa olla. Varmaan alkaa lähteä kohta. Moikka! Moi!